No niin, ja minuutin peliesittelyistä jälleen mennään, ja tällä kertaa vuorossa Saturnaalia. Eli vähän tämmöstä, voiko sanoa vanhan Resident Evil-henkeen, todella tunnelmallista kauhua italialaisessa pikkukaupungissa kautta kylässä. Hieno juoni, loistava äänimaailma, hienot musiikit. Todellakin suosittelen kuulokkeita tämän kanssa. Ja graafisesti myös todella kivan näköinen ja omalaatuinen. Hyvä pelata, hauska pelata, saa vähän olla jännäkakka housussa. Ei nyt mitään jäätävää gorea, enemmän tunnelmaa, pientä säpsyttelyä tämmöstä, mutta en halua hirveästi liikaa paljastaa. Iso suositus ja kannattaa YouTubesta tsekata myös soundtrackia.